Hyvää aamupäivää. Siinä kävin tosiaan Runnin talouskaapolla, kyläkaapolla. Hajin sitä pari punaista maitoa ja tuossa on muuten tankkas pistekin sitten, jos tarvitsisi aika kallista bensoita. Se on melkein pari euroa litra, että siitä mä oon silloin hätätappaksi tullut tankattua, mutta joskus haettua sitten ruohonleikkurin bensoja tuolla. Laitettaks kameraa tuohon päähän. Noin. Sitten lähdetään tästä kotiin. Kotiin. Mutta kyllähän kyläkauppa se on hyvä, että semmonen on lähellä. Niin. Se on tosiaan kaikki hätä, jos tarvii äkkiä, jotta niin sattuu loppumaan. Ei oo vielä niinku tuonne kaupunkiasiata islaammin tai kiuruveille. Saa pistäytyä tässä sitten. Enemmän on tullut oikeastaan kaapassa käytyä tuossa kiuruveen puolella kuin islaamissa. Että se on sama matka, taittaa suunnilleen olla islaamme ja kiuruveille parikymmentä kilometriä. Olikohan kiuruveelle muutama kilometri lyhyempi, en muista. En ole niin tarkka sitä mittailla. Mutta kuiten niin. Jällä se on mukava, kun mua sevulla ajellon. Niin tämmöstä mehtä ja peltoa näkyy vaan ympärillä. En löyvä kyllä äkkiä, joku kysyi, että mitä huonoja puolia on kaupungissa tai muualla asumissa, niin ei mitään. Se voittaa, kyllä se voittaa tuon kaupungissa asumisen, niin 100-0. Ihan. Se on vähän sitten ihmiskohtainen tietenkin, että mistä kukin tykkätään. Toisethan on niin kaupunki-ihmisiä, että ne saattaa tykätä käydä kaupungissa, mutta eivät viihdy pitempiä aikoja, semmosiakin. Se on ihan aina vähän ihmistä kiinni. Minä kyllä tykkään asua muualla ja kun minä olen semmonen touhe, minä olen vähän semmonen luonteelta, vähän semmonen yksinäinen susi. Mieluummin minä joskus käyn niinku muiden kanssa kalassa, mutta mieluummin käyn yksi. Minusta on mukava niinku yksi siellä olla ja touhu, että minä olen semmonen vähän semmonen yksinäinen susi sitten. I am the lonely wolf. I am the lonely wolf. Yksin kierritte paikkoja siellä ja etsiä niitä kalapaikkoja. Ehkä se johtuu sitten puolella siitäkin, että sitten kun kotona on kuten niin siinä on 4 koiraa, 2 kissoa ja lapset ja tällä, niin hälinä tää on, niin se on ehkä sitten se kalastus, niin semmonen irrottautuminen, että siellä ei oo koko ajan semmonen hälinä, niin voi olla sitäkin. Mutta on minä niinku muuten niin, vaikka nyt ei oiskaan mitä ennen niin on ollut, ennen kuin on ollut lapsia ja ennenkään ollut mitään muutakaan, niin aina ollut vähän semmonen, että ennemmin on tykännyt yksin touhuta kalastushommia tuolloin kuin jonkun kanssa. On niitä muitakin varmaan semmosia ihmisiä. Mutta ei tässä mitään. Saa nähdä, että onhan tuo keli vähän silleen, vähän aika paljon saaillut tuossa vettä, mutta katso, pesisikö tää tänne tuossa kalla. Tulihan tuossa eilen käytyä lammella ja vähän materiaalia saa sieltä läjiä ja tuota niin tänne tosiaan saisi vähän lisää materiaalia, niin voisi pukata tuossa sitten niin kalastusvideo tuon linjalle. Ja mulle tullaa tuossa kyllä tuossa vieheitä sitten, niin tullaa sitä erilaisia viehearvosteluja, uistiarvosteluja ja
testejä ja tämmösiä listejä tullut on niitäkin. Ja... ensisijainen tavoite olisi nyt ensin saa sen tämän kesän isomman rikki, 4,5 kiloa. Että ei nyt kannata tälle kaapelle vielä nyt ensimmäinen niin kunnon kalastuskaas tullut tästä 15 vuotta. Niin kun aktiivisesti on kalastanut, niin ei liian isoja tavoitteita. Kun saa sen 4,5 vaikka rikki, niin sillä mentäis eteenpäin. Ja kaikki isompi mitä tullut on, niin siitä isompi niin se on plussaavaa. No niin. I am here. Papa is home. Hei, papa is here, home. Papa is coming here. I am coming home here and tässä sitten tuo leikkuri tuosta tallinkuun. Ja nyt tuohon peröittämään. I am home here now. I have here milk. Red milk. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.